kanssa. No voi jumala, älä liiku. No niin. Ota nyt. Mitä? Heli flare, eikö heittänyt? Joo, heitä. Oliko sinä uppu? Oli. Katsotaan se menee. Hassista. Ja 1000 pistettä. Väijää. Ja taas 1000 pistettä. Tossa katolla. Väijästä pisteet. On hyvä, vaikka tässä ei osukkaan, ne saa silti ujuu. Tässäkin oli. Vittu, miten siisti klipi on saanut Little Billistä. Oho, joku räjäytti tuolla. Hei, joku ampuu. Tossa, ampuu tossa mitään. Katolla. Tossa. Hyvä. Joo. Ai ai, ai ai ai, joku yritti rämmätä. Meni ihan jetti ihan vierestä. Oh. Pilli kuuman. Ei oo, ei, nyt tulee. On kopu perässä. Joo. Ne vie meidät ilmassa, no niin. Missä se on? Nyt ei oo yläpuolella. Hienot leirit. Tossa. Sinko. Kato! Ei! Joku ei oo ladattu, vittu kun muiluttaa, vittu kato kun muiluttaa pistis. Hitsaa. Joo. Et sä enää ylä, ko... Hyppä pois. Mihin se muilutuskopu meni? Perhana. Tonne meni tonne talon kulmalle joku äijä tänne näin. Kattoo. Joo, rekoni koittaa ampua. Joo, kattoo meihin päin. Heitti ranaatiin jo. Mihin se meni? Missä? Tuolla missä? Ovella. Luolihan se. Päätsäs. Jotain ku mööpeli täältä lipuilta, eiks täältä löydy joku? Mikä sniperi täällä joku pitu SV? Ei tule mitään. Tuu kaks aijaa, ei tuo tuu! Missä? Mee flänkkä. Ui! Ammu se. Hyvä. Paina pois. Tuolla on toinen jossain tuolla talojen kulmalla, mulla on 5% helaa. Missä muka? Siellä oli äsken täällä, meni tonne P-lipun purni. Mä en tiedä mihin se muilutti. Hakkas teikkoilla. Joo. En mä tuttu kun ei pääse tosta ikkunan läpi. Joo, nyt mennään sinne. Elä ammu. Joo, jaa, se oli. Hei, hienot tekstit tuli. Niin. Tuolla oli äijää, tuolla... Knife service star. Nice. Täällä tuolla aalla jossain joku. Siltikään me ollaan yhtään meleen ripponia ikinä ossa. Niin, sama juttu. Ja vitu, monta kymmentä tappoa sinä pitää yhdessä erässä. Tätä tästä tää jeeppi. Oota, ei mulla hitsipilli. Vähän tää KK hienon näköä. Mihin sä meet? Kännissä olet ääliö.fi. Radiosta kuuluu. Käy vaan. Hang on. Käy vaan, mennään vaikka siihen kopteriin ja jätään ne vitu asfaltit. Left. Hyppä pois. Voisi hypättiin samaan aikaan. Ei vittu, tässä on 2 vuotta sitten ajettu jo. Kato. Tässä ei hypännu asfalle. En oo. Minulle tuli just sitten kun lakkeet asfalle. Uhohohoho!
Mitä? No niin, nyt rupee korjaamaan. Korjaa. Mitä tässä tapaa? Hei, what happened? Joo, en todella tii. Mun ruumissa taitaa olla aikamoista rautaa näköjään. Ota meikin vähän korjaa. Noni. Mun vissiin pitää itseasiassa lentää. Arva meistä on rautaa. Miten? Ai pitääks se olla lentäjä? Vissiin piti olla lentäjä. Eikö se auta kuolla kyyissä? No. Voitaisi me tehdä silleen, että mä lennän, mutta ihan miten vaan. Joo, voimme vaihtaa meitä vaan nää. Se sä teet joku hengit. Onko siinä vielä? On. Muutamia tapasen haulia ei entää. Yritin sortyä. Vaihdetaan vaan. Mä voin tulla tätä. Joo. Ui, ui. Vallataanko tuo lippu? Sitä näytäis. Mulla on skravii sitten. Joo, krässäskö? Mulla pätkäs koko ruutu. Lennät siihen. Joo. Pätkäskö sulla ruutu? Juu, lakitti. Mikä vittu tässä pelissä? Joo, ja tommosia kuolemia me on kuollut. Taas. Mitä vittu? Eikö pätki? Ei, pätki. Mulla pätkii vittu. Ui vitsi, toi on melkein down toi koko. Kato, hyppäs ulos ihan epätoivoisena. Kato myös sitä. Kato, mä asuin siihen! Älä apu. Oh, itto ei vittu. Kun me asuin siihen sille kun stravilla, mitä me yritin ampua siihen jetteriin. Mä siihen jettiin. Niin katoin, kun se hyppäs pois kyyistä sitten, mä pääsin sitä vajoutin. Osuin siihen saakeli, missä oli maassa. Helikle pirri. Ui vittu, ampi on äärimmäs. Pidä paikalla. Osu. Ui. Au. Miten pääsiä käännyit? Se siitä sitten. En sitten osannut tota... Mä rupesin korjaamaan kyllä, mutta... Se kääntyi aika näppärästi toi. Se nää rajaa. Eikö siihen pidä ampua jollain? Mitä sä teet? Mä tiedän, kato. Okei, vaan katsoin tästä pikkuruudusta tässä, että mitä sä teet granaatisiin.